jostain kuuluu vetinä, ei oo kiire mihinkään. No onko se Marko? No missä on Marko? Hopiti hei, eiks ussi? Huomenia. Tuli oikein 2 tuntia nukuttua. 8 aikoihin menin maateen ja, tai sänkyyn. Kymmenen aikoihin heräsin. Nyt mun jadomi on hukassa. Eli ne, jotka ei tiedä mikä on jadomi, niin se on se nenäsnipperi. Semmonen väksy. Tossahan se oli. Pystyssä. Nekkutukossani. Tätä on hyvä vähän ottaa piristeeksi. Mä menin sänkyyn joskus. Olikohan se 12 yhden aikaa, kun oli väsy. Sitten kun mä pääsin sänkyyn, niin mitähän mä siinä pyörin? 1,5 tuntia. Sitten mä ajattelin, että mitä sitä turhaa pyöriä sängyssä. Kun nyt kun tuulee tässä vähän, niin on hyvä testata tuota mikkiä paremmin. Eilen ei tainnut tuulla, kun mä sitä illalla testasin. Nyt jäi biisi kesken. En tiedä miten päättyy. Happy birthday to you. Lähdetään käymään terminaalissa ja siis terminaali 21. Ne, jotka ei tiedä, niin se on Pattajalla uusin ostoskeskus. Tää käydä vähän kattelee hintoja. Tuolla on varmaan jollain talolla remontti tuolla toisella puolella samassa kylässä. Vähän väliä ajaa joku pikkukuorma-auto sinne. Sitten sieltä kuuluu kaiken näköistä kolinaa ja meteliä ja porausta ja muut. Varmaan joku laittaa kämppää kuntoon tai joku ostanut kämpän ja remppaa sitä. Emäntä laittaa vielä aurinkorasvaa, että päästään lähteen. Vaikka nyt hirveesti missään auringossa aieta ollakaan. Aiota. Kyllä hirveä jano, pitäisikään mun ottaa soodan mukaan. Oppista heijakkaa. Ne on vesipulloja. Emänän vesipullo ja deodorantti. Sitten mennään. Ai niin, se sooda. In the shadow. Oh. It's me. Yes, it's always you. And sometimes me. So you still remember my lotto lucky number? One, three, three, one, or three, one, one, three. Mulla on vähän niinku... Teillä on stoppimerkki siellä. Mitä helvettiä? Joku kysyi multa. Missähän mä ajoin tosta meidän päätieltä, kun käännytään sit sinne vasemmalle. Ja, niin joku kysyi, että oliko toi stoppimerkki. Mutta no kyllä se varmaan on, kun se on kansainvälinen merkki tuo. Stoppi. Mutta kun ei näihin tarvii pysähtyä, jos ei ketään tuu mistään. Mut silloin olisi hyvä pysähtyä, jos joku tulee. Täällähän ajaa poliisit, kaikki ajaa stoppimerkistä läpi. Jos ei risteävää liikennettä löydy, näy. Onhan toikin kiellettyä ohittaa vasemmalta puolelta. Mut silti sitä tehdään koko ajan ja sitä tekee kaikki. Mut sit yleensä sattuu niitä onnettomuuksia, että joku avaa oven ja siinä sitä ollaankin sitten.
Toki se oven avaaja on siinä väärässä. Siinä vaiheessa ei katsota, että mopoilija on rikkonut lakia. Joo, tässä on stop-merkki, eli ne, jotka nyt katsoi sieltä mun postauksista, linkistä sen videon. Se on ehkä tämä. Ei ollut tämä risteys. Mutta kuitenkin niin. Siinä oli sveitsiläinen mennyt semmoisella kolmepyöräisellä sähkömopedilla. Aika lujaa tuli tämän ratakadun ylitte. En muista nyt tähän hätää, että mikä näistä poikkikadusta se oli. Sitten tuli Mitsubishi. Oliko se Mitsubishi Pajero, mikä tuli sitten taas tuolta niin kuin meihin nähtynä näin, niin vasemmalta. Ja se tuli todella lujaa. Pamautti sitten siihen mopedin peräosaa ja ei kypärää eikä mitään tietenkään ollut sillä sveitsiläiselläkään. Niin huonostihan siinä kävi. Kyllä siinä videolla näkyy kaikki, mutta koomassa taitaa nyt olla, että ei tiedä mikä on lopputulos. Tuommoinen Nissan Terrakaan olisi mikä ihan pöllömpi. No, täällä on liikennevalot toiminnassa. Tää on ilmeisesti avattu nyt tämä risteys taas. Joo. Yes. Juona. Yes. Hyvään paikkaan laitettu suojatie. Ei niinku siitä pääse oikein mihinkään. No niin. Minkä takia tähänkään kukaan viitti edes pysähtyä punaisiin? Täällä bussitkin saa parkkeerata suojatielle. Niin mitä järkeä on suojateissa? Remember the floor, nah? Every time with car park, you what? You what, me? Yeah. And how about you? I just follow. you are my assistant. No. Yeah. On kyllä jättänyt yes. Jättänyt noi kartiot pikkasen nyt tiukalla. It's bridge. Yeah, it's bridge. A2 level 1. Gate 5. Let's go. They have two big camera, but they have DJI. Let's check. Siinähän se olisi. Sawadi krap. Combo set. Do you have action for adventure combo? Action for? How much action for? I have this. Yes. Yeah, I take one. One. Yes. Combo set. Yes. มีของเลยใช่ไหมคะใช่ใช่มีของ Yeah. What is your price? ราคาเท่าไหร่ล่ะคะ 46หมื่นสี่หกร้อยเหรอใช่ใช่ครับเขามีโปรโมชั่นส่วนลดอะไรไหมคะเดี๋ยวโปรโมชั่นผมเช็คไหมครับ If I take Mic 2 can you make then
ันเขาจะเอานี้ด้วยใช่ถ้าเกิดว่าเขาจะเอานี้มันลดได้อีกไหมหรือว่ายังไงอ๋อเดี๋ยวเช็คพี่วิลเช็คไอเช็คโอเคโปรโมชั่นโอเค this and this yesI don't know, do I need the transmitter, but this is same MiG-1, have battery in the box and can charge. So this is only 3,005 and so have white good. And go dirty. I don't know what you this, use. This can use without this. So this set. So why you paid this?Because if by this not have the charger, cannot use with the old one. No, and I will sell the old one. Toiki olis kova sana. Mun nyt ei enää Markus vittu. Sabrikat. Ei Markus pääse enää vittuilemaan, että sillä on uudempi kamera kuin mulla. What you complain, Margaret? Perkele. No, perkele. Because he always yak me. He have number 4, I have number 3, so I'm not good as him. But now I have, and I buy microphone, so. อันนี้แอคชั่น3หรอแอคชั่น3 3 3 Yeah, it's good. I think same quality. But this have a wireless microphone. Ah, yes. This cannot. Yes. That's why I need. Can you use one, can put this one เข้าไป? Yeah. But that one เป็น wireless. Yeah, have, butThis, only this can connect wireless. And I don't need this, but have the charge box more easy. Yes. Hello. Okay. Now you have to give me discount, my me. Only 380. And you don't have. Okay. How much you can sell the waterproof? Waterproof. It have little bit big price. 2,000 something. 2,200. No, nyt tulee sitten uusi. Kuitusella oli mun mielestä tämä Osmo Pocket 3. Mä en tiedä, ei oikein mun käyttöön ei sovellu tommonen. Action 2 myydään vielä. Kombo 9990. Ei tuokaan hirveästi säätöä tämän kanssa. Kameraa liittää tohon ja joillekin se sopii. Okei. Warranty 1 year in Thailand. Yep. I think you know how to use it. I think so. I hope so. I hope so. I will come back if I don't. Okay. Okay. And อะไรนะ update from there like same. Yeah. Only thing I need to learn is the wireless. Mm-hmm. Wireless. No. Is it Bluetooth or? You open this camera. You open
the microphone. They just find the Bluetooth. Oh, okay. Automatic. Okay, yeah. Then it's easy. Yeah, easy. I was thinking 3 years ago why they don't make like this. Mm. I think now they have. Better, yeah, much better. They made up my microphone for... Yeah. And not have this anymore. Okay, kopong khap. Do you want to buy new drone? Hala. No. How much? Maybe 50,000. Okay, now we go eat. Do they have promotion? Blue Planet. Do they have aluminium? Ooh, yes. No, yes. Plastic. So do you want eat here? Oh, maybe I need salt and coffee. Do you want the coconut? And do you want to eat something? I check. Or we take this and go eat somewhere? Where? Täällä on kyllä tähän mennessä kaikista parhaat. Sawadee khap. Latteen vaan noin. Markus. Ja erittäin iso kiitos Akille. Yhdelle minun jäsenistä. Kohtahan sieltä tulee varmaan viitonen. Koska tää on viime vuonna jo tullut. Kuinkahan usein ne tekee uusia malleja, kun ne kilpailee, mikä se oli se toinen merkki, mitä mä en ole ikinä edes käyttänyt, enkä käytä. Joku GoPro. Mut se on hyvä nyt. Mulla on noita ylimääräisiä kiinnikkeitä esimerkiksi. Noita magneettikiinnikkeitä, ne käy tähän näin, eli mun ei tarvii kaikkea myydä pois, mä voin käyttää tota. Vanhoja juttuja tässä. Tässä ei voi oikein käyttää mitään. Vanhat mikit ei käy tänne koteloon. Eikä niillä ei ollut alennusta tarjousta ollenkaan. Ikävä kyllä. Now need to take photos from the old one and start selling. How much you can sell? I hope I get 10,000, but maybe can have more. So you have to put price for this cow too? 14,000 for everything. Old microphone and... 14,000, they can buy new one. This was over 20,000. Okay. Together. Okay. I wanna check phone price for my dad. Joo, ei muuta kuin vanhaa mikkiä. I want to eat something. Huh? I want to eat something. Huh? So hungry. So do you wanna eat here or go somewhere else? You have any idea for me? I don't know what restaurant they have here. I don't know. Sir. Food court. We can check downstairs. Yeah. Or can go somewhere. Ja sit vielä semmonen tästä mikistä, että minkä takia mä ostin nyt koko setin, vaikka mä en tarvii tota vastaanotinta ollenkaan enää. On ihan yksinkertaisesti se, että mä olisin saanut 2 mikkiä 7 tonnilla, eli puolet halvemmalla tästä. Mut sitten mun pitäisi aina erikseen ladata ne Type-C-kaapelilla. Ja sit pitäis autossa olla aina sitten 2-3 typeseen latausmahdollisuutta. Aina en muista ottaa tuota kotilaturia. No se on kyllä liikaa se 45-wattinen näihin. Paljon helpompi toimia tämän kanssa ja eihän sitä tiedä sitten jos käyttää vaikka jossain DSL-kamerasta tai jotain muuta. Niin helpompi toimia ton kanssa, kun saa vaan laittaa ne tonne koteloon latautumaan. Ja jos ollaan it's jossain missä... It's too cold for a drink. You have to
S-Tapled Micro, niin jos on jossain muualla sitten menossa noiden kamppeiden kanssa ja kuvaa ja sitten ei ole mahdollisuutta ladata muualla kuin tuossa telakassa, niin paljon helpompaa näin. Tietysti se puolet hinnassa kirpas, mutta mä nyt saan osan kuitenkin takaisin siinä, kun mä myyn ton mun vanhan setin pois. Mä uskon, että mä saisin 10 000 siitä. Ja kaikki mitä mä oon ostanut siihen ylimääräistä, filterit, ylimääräisen kiinnikkeen ja mitä noita nyt oli, niin ne kaikki otan siitä myynnistä tietenkin pois, en mä niitä myy. Sitten mä rupesin miettimään justiinsa tässä samalla sitä, että mulla on autossa 2.5 teipillä jo kiinni se yksi pidike, mutta tosin mä en tiedä, käytänkö mä siinä nyt enää niin hirveästi. En hirveästi ole meihin itteenpäin kuvannut auton sisälle, kun ollaan tuolla ajeltu. Ja sitten taas se, mikä on siinä normaalisti kuvaa ulospäin, niin sen saa käännettyä kyllä aika nopeasti itteensäkin päin, jos haluaa. Vaikka täällähän nyt tulee mun mielestä mukana se uusi. Täytyy miettiä, mihin se uuden laittaa sitten. Mut semmoista tänä päivänä. Aki vähän yllätti viime yönä. Tämmöstä. Katsotaan, kun saadaan ladattua uudet vehkeet. Mut kaikista paras, mikä siinä nyt on, niin siinä on se, että siihen ei tule enää tätä vastaanotinta, koska tuolla pitää olla muovilipare aina melkein uudestaan. Muuten se pätkii toi ääni. Nyt sitä ei sitten enää tarvii, mikä on todella hyvä. Sitten ei voi kuitunenkaan enää hirveesti nälviä, että kun silloin tää nelonen ja DJI Mic 2. On vähän sellaisia koulukiusaajia toi Markus ja Kuitunen. You complain him again. Kuitunen and Markus, they are bullies. They always bullying me because I have so old camera. No joo, toivotaan, että suurin osa ymmärtää huumoria. Markus ja Kuitunen on molemmat hienoja miehiä. Do you want to check phone? No. I think you say you want to check. Yeah. Mitä maksaa? Miten ne pyytää tommosta? 18,690 Pleikka vitosesta niitä saa nykyään 13,14 tonnilla uusia. Hirveitä hintoja näillä täällä. Niin on helppo löytää autokin, kun ei olla käyty missään muussa kerroksessa. Semmosta. Nyt me mennään takas kotia ja emäntä syö pizzaa. Ja voi pillipiipari, kyllä ne on aina niin ihania. No niin. Kymmenen aikaa oli vielä ihan pilvetön sininen taivas ja nyt on sitten tommonen. Eli saattanee sataa hyvinkin pian. Ei tossakaan ollut niinku mitään järkeä. Suoraan menevien kaistalta tullaan vasemmalta puolelta kääntymään oikealle. Kyllä tolla joku päivä vielä kolahtaa. Uskon vahvasti näin. Jos se menoa jatkaa. Se on oppinut vähän liian hyvin ton paikallisen tyylin täällä. Ja vielä ilman kypärää. Niin. Täällä on useampiakin. Tämähän oli mieluinen yllätys. Jee. Tää on sama kuin kolmoses. Ei mitään uutta. Miksei ne tehnyt tänne saa ruuvillakin. Täällä oli nyt vähemmän noita läpysköjä. Tässä on kuin tommonen kaareva kiinnike.
sitten ei muuta kuin tuota akut lataukseen. No, tää pitää vielä avata. Täälläkin on tarroja. Täällä on kanssa aika monta tarraa. Sitten on jotain tämmösiä lappuja, mitä kukaan ei tarvitse. Täällä tuli tämmönen oikein pussukka. Karvapipo.